Nyt lasketaan peruslaskuja näillä suureilla ja silloin meillä on apuna useimmiten taikakolmio. Taikakolmion taikasana oli seuraavan kaltainen, että peitä haluamasi suure, niin jäljelle jää haluamasi kaava. Eli nyt jos me esimerkiksi halutaan tämä virta sieltä löytää, että mistä kaavasta sen voit laskea, niin peitetään se virta, niin silloin jäljelle jää jännite jaettuna resistanssilla. Ja nyt jos meillä katsotaan tätä laskua täällä, niin täällähän ilmoitetaan sekä jännite että resistanssi. Ja nyt suoraan vaan kaavasta katsotaan, että jännite jaettuna resistanssilla, eli tässä tapauksessa tämä jännite 10 volttia jaetaan resistanssilla, eli 1 ohmilla. Eli 10 jaettuna 1, niin sieltä saadaan 10 ampeeria. Tässä tapauksessa sitten taas jännite on 20 volttia ja resistanssi 5 ohmia, eli jännite jaetaan resistanssilla 20 volttia jaettuna 5 saadaan 4 ampeeria. Tässä lasku on muuten samanlainen, mutta nyt siellä on 2 vastusta. Ja kun ne on sarjaan kytketty, niin silloin tämä resistanssi voidaan laskea yhteen, eli 5 plus 5 saadaan 10 ohmia. Jännite on 10 volttia ja täältä se taas jaetaan resistanssilla, eli tässä resistanssi on nyt 10 volttia myöskin, niin 10 volttia jaettuna 10 ohmilla on yhtä kuin 1 ampeeri. Eli nyt siis sähkövirtaa pääsee kulkemaan 1 ampeerin suuruinen määrä, kun sitä vastustaa yhteensä 10 ohmia resistanssia. Seuraavaksi kysytään vastusta, eli resistanssia. Ja resistanssi saadaan taikakolmiosta siten, että peitetään taas tuo R, eli se mitä halutaan, resistanssi, niin nyt se voidaan laskea kaavasta jännite jaettuna virralla. Ja taas täällä on kummatkin ilmoitettu, sekä jännite että virta. Ja nyt jos me jännite 6 volttia jaetaan 2 amperille, niin saadaan resistanssiksi 3 ohmia. Täällä jännite on 18 volttia ja virta 3 ampeeria, eli 18 jaetaan 3, saadaan 6 ohmia. Viimeisessä 4 tehtävässä lasketaankin jännitettä, ja jännite saadaan taikakolmiosta, että peitetään taas tuolta nyt se haluttu suure U, jäljelle jää R kertaa I. Ja R eli resistanssi täällä onkin ilmoitettu, niin kuin virtakin, eli nyt voin ihan suoraan laskea resistanssi kertaa virta, eli 10 kertaa 2 ampeeria saadaan 20 volttia. Kytkennässä on siis 20 voltin jännite. Ja täällä jännite saadaan jälleen resistanssi kertaa virta, eli 7 kertaa 3, 21 volttia. Täällä jännite 24 volttia, virta 10 ampeeria, 24 kertaa 10 on 240 volttia, näin. Ja täällä jännite 100 kertaa 5, saadaan 500 volttia. Erittäin hyvä olisi laskuihin laittaa kaavat myöskin. Esimerkiksi täällä, kun kysytään sitä resistanssia, niin merkitsee laskuun, että resistanssi on yhtä kuin jännite jaettuna virralla. Ja sen jälkeen sitten lasketaan lasku. Resistanssi on yhtä kuin 18 volttia jaettuna 3 ampeerilla. Ja se on yhtä suuri sitten kuin 6 ohmia. Näin. Sieltä saatiin vastaus.